Next song is called Demon Stick. If you don't pull it in the evening, in the morning it will stand. Lai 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 la lai la lai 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 la lai la lai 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 la lai la lai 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 la lai la lai. Tänään mä sulle kaiken antaisin. Hämärässä uppaisin, tanssaisin. Tänään mä maata taidon panna in. Dementia mulla on. Luuvalos loistakoon. Airahdunko hetkellä humpaan, airahdunko tanssaten? Sairastunko keskeltään humpaan, et tahdon kuolla tanssaten? Tänään mä tahdon nähdä lasein laidas. Tunnetko taikaa? Kukas te olette? Tänään mä kaiken haavees toteutan. Onkos nyt sunnuntai? Missähän keppi on? Airahdunko hetkellä humpaan? Airahdunko tanssaten? Sairastunko kesken?